Tervetuloa syksyn viimeisen Pelicans TV:n pariin. Tälläkin kertaa mielenkiintoisia vieraita, muun muassa Ryan Butrulny ja Dane Byers. Liipolan parlamenttiin istahtavat tänään Sami Helenius ja Toni Mäkiaho, mutta Pelicans TV:n vieraiden vieras on tällä kertaa Jan Latvala. Tervetuloa. Kiitos. Huomenna Ilvestä vastaan Jan 1200. Runkosarjan ottelu. Minkälaisia ajatuksia se herättää? No kyllähän tunnelmat vähän jännät taas on, että juhlapeli ja ihan miehekäs lukema noissa ottelumäärissä. No se on kyllä todella niin miehekäs lukema. Seuraava mies nimittäin, joka on kaikkien aikojen listalla, on Erik Hämäläni. Niin hänellä on tällä hetkellä 1001 ottelua ja urahan on häneltä jo ohi. Sä aloitit oman uras Jyväskylässä 92-93 muutama ottelu silloin Jypin liigamiehistössä. Muistatko näistä kahdesta ottelusta mitään? No sen muistan, että Aravirta oli valmentaja ja mä pelasin tosiaan Jypin A-junnuissa ja tuli jotain loukkaantumisia ja Ara nosti sitten pari peliä, oli Kalpaa vastaan molemmat peräkkäiset pelit ja ainakin eka peli voitettiin, se jäi mieleen. No sut tunnetaan äärimmäisen tunnollisena harjoittelijana, sä pidät hyvää huolta kehosta. Nääkö ne on ne salaisuudet, että sä oot pystynyt pelaamaan näin armottoman pitkän uran? No varmasti yksi tärkeimmistä syistä se, että en mä osaa siihen niinku eritellä mitään muita syitä. No entäs puolustajalle, jos mietitään näitä pelitavallisia asioita, niin tuleeko sinne joku salaisuus? Esimerkiksi vaikka niin, että sä et työnnä päätäsi joka paikkaan silloin, kun sä huomaat, että se ei ehkä kannata. No totta kai semmoinen itsesuojeluvaisto siellä välillä pitää olla, mutta eihän sille aina mitään voi. Siellä on pakko mennä tilanteisiin ja välillä tulee vaikka niin kuin puun takaa, että et huomaakaan, että en tiedä. Elastisuutta ja semmoista vaatii kropasta ainakin, ettei tule ihan joka töötistä loukkaantumista. Miten sun mielestä jääkiekon SM-liiga on näiden vuosikymmenten aikana muuttunut, kun sä oot ollut mukana? No on se monenkin kertaa vähän muuttunut. Suurimmat oli ehkä tietysti kaukalot pienenty siinä jossain vaiheessa. Rupesi tilaa ja aika loppuu tai vähenee. Ja jossain vaiheessa oli vielä kahden viivan syöttö kielletty ja ne ehkä semmoiset sääntömuutokset. Mutta onhan se peli niinku... Onks peli nopeutunut? On, ehdottomasti. Ja pelaajat on kasvanut, onks nämä kaikki niinku ihan oikeita havaintoja? No kyllä, ihan oikeita, että isoja, vahvoja ja nopeita äijiä on, että nopeammaksi koko ajan mennyt peli. No sä oot pelannut siis Jypissä, Jokereissa ja Pelikansseissa, sulla on 3 SM-hopeaa. Onko se jäänyt kismittämään, että mestaruutta ei ole tullut? No on se 3 kertaa jäänyt kismittämään. Eli tasan 3 kertaa. Sulla oli, kun näistä loukkaantumista puhutaan, niin palataan sen verran vähän taaksepäin. Sulla nyt sitten tuli kuitenkin viime kevät talvella tämä akillesjänteen vamma. Se on sun uran pahin loukkaantuminen. No ehdottomasti joo. Se oli iskuvasten kasvoja silloin ja siinä oli pitkä toipumisaika. Koko kesä meni käytännössä ohi ja vähän syksyäkin, että vähän takaa matkalta lähdettiin tähän kauteen, mutta nyt on jalka ihan ok kunnossa. Mikä sulla oli se tavallaan se kiihoke vielä? Tietysti sopimus oli olemassa, mutta mikä se kiihoke oli, että sä jaksoit kuntouttaa itseäsi, koska se on sen verran vakava vamma? No on se kiima siellä pitää olla, mikä on ollut koko ajan, että haluaa pelata ja on se kuitenkin niin hienoa hommaa edelleenkin, että jos ei sitä paloa niin kuin ole, niin eihän tässä pystyisi mukana olemaan millään. No kuinka paljon sitä kiimaa jatkuu tämän kauden jälkeen, joksi olet ehtinyt miettiä, että sopimus päättyy tähän kauteen, jatkuuko Latvalan peliura vielä? No tässä täytyy nyt sanoa, että mennään vauvan askeleen eteenpäin, että nyt on kausi puolessa välissä ja katsotaan miten. Ei mennä enää kausi kerralla, mennään päivä kerrallaan nyt. No olisiko halukkuutta jatkaa? Ei tarvitse miettiä nyt joukkueita vaan muuta. Olisiko vieläkö olisi paloa kentälle? No kyllä, mulla vielä. No niin, tästähän se melkein se ikään kuin se uutinen sitten tulikin jo. Mutta tästä pelimäärästä, siis 1200 runkosarjan ottelu, niin nyt täytyy Lade sanoa, että todennäköisesti se tulee jäämään Suomen jääkiekkohistorian kaikkein kovimpana lukemana. Siis sitä ei ohita kukaan. Miten sä vastaat tämmöiseen väitteeseen? No en mä ihan niin varma välttämättä olisi, mutta siellä voi joku yhtä hullu olla noista nuoremmista, kuka pelaa SM-liigassa näin pitkään, että tosi heillä varmaan halukkuutta lähteä ulkomaille, ne kenellä mahdollisuus on, mutta voi siellä olla joku
Ville Koho esimerkiksi. Sä oot semmonen herrasmies pelaaja. Mä nimittäin kerron sulle yhden faktan. Markus Kankaanperä, jolla tällä hetkellä on siis noin 8500 ottelua. Hän on 35-vuotias ja pelaa siis Tapparassa. Hänen pitäisi pelata seuraavat 8 kautta noin 50 peliä per kausi, että pääsisi suurin piirtein samaan kuin sinä. Niin tää on se totuus. Eli hymyile nyt vähän ja kerro, että ei sitä nyt kukaan lyö sitä ennätystä. No, en tiedä Markus sen voi. Markus tuli silloin junnuna Jyppiin, kun mä pelasin siellä ja nyt ollaan molemmat vedetty aika pitkään, että ei sitä tiedä, vaikka Makke vetäisi siihen. Sitä paitsi se voi pelata 60 peliä kaudessa, niin ei tarvitse kuin reilu 7 kautta. Sulla on poliitikon vikaillaan edelleenkin, mutta hei, mennään vielä nykypelikanssiin. Teillä on ollut kova kilpailu tällä kaudella. Onko se ollut hyvä vai huono asia pelaajan kannalta? No, totta kai se on aina vähän kaksipiippunen juttu. Hyvä juttu, että siinä on kilpailua ja koko ajan pitää joka päivä näyttää parasta osaamista, että pääsee pelaamaan, että ei tiedä, voi kokoonpano vaihtua ihan vaikka joka peliinkin. Mutta sitten taas toisaalta se voi aiheuttaa sitten pientä niinku jännittyneisyyttä siihen. Vähän pelikaveri vaihtuu siinä rinnalla ja muuta. Että se tuleeko siinä yliyrittämistä kenties? No saattaa tulla sitäkin. Kyllä. Onko sun pitänyt muuttaa omaa pelitapaas sen vuoksi jollain tavalla, että tavallaan kun tämä on tämmöistä aika aggressiivista koko ajan tämä pelaajarotaatio tässä, vai oot sä edelleen sama latvalla kuin ennenkin? No mä yritän olla, mutta ehkä nyt tällä kauden rooli on ollut vähän pienempi, että peliaika on niinku puolet vähemmän kuin vaikka viime kaudella, että se siinä ehkä enemmän aiheuttaa sitä haastetta. Juhlapeli Lade odottaa. Ja sä vähän itsekin sanot, että kutisee ja jännittää. Mikä se semmoinen syvin tunto on, kun sä lauantai-aamuna heräät ja ajattelet sitä peliä, niin onko rutiinit kuitenkin samat? No totta kai ne täytyy pitää samana ja yrittää pitää se ajatus kuitenkin siinä pelissä. Että on se varmaan taas tunteikas hetki siinä. Hieno yleisö siellä, toivottavasti paljon paikalla, niin porukkaa. Niin se vähän jännittää siihen alkuun, mutta sitten vaan ajatukset peliin siitä. Sitten tulee lyhyt pukukoppitarina, koska tässä Pelikans TV:ssä myöskin aina kierretään pieniä huhuja. Ja huhulade kertoo, että sä oot äärimmäisen tarkka mies raha-asioissa. Väittävät jopa, että olet todella pihi. Niin pitääks nää paikkansa? Eli saat sä esimerkiksi viikkorahaa tällä hetkellä. Pitääks sä huhut paikkansa? No, ehkä siinä on osa totuus, mutta niin kuin tiedät, että ne värittyy tuossa matkan varrella, että en mä pihisentää ole. Että sussa ei ole tämmöistä laihialaista verta? No ei paljon ainakaan. Selvä. Lade, nyt täytyy oikein kädestä pitää lämpimät onnittelut tästä 1200. Se on äärimmäisen kova lukema. Kiitoksia. Kiitos.